siellä vielä joku. Siinä kastetaan. Parhaimmasta päästä. Sanan ravintoon ja kamassa päällä. Mikä oessa on kuulla kansan silloin. Hakut ladataan ja sitten avataan. Nathalie, hei, Pena, vuosi on mennyt. Onko siitä jo niin kauan? Ja mitä se merkitsee? Kuule, olojuhlat alkaa jälleen tänä vuonna, tänä kesänä, heinäkuussa. Heinäkuussa. Muistatko muuten monen ennen kuin kerran? 17 kertaa. Täytyy sanoa, että juhlilla on jotakin, koska nämä näyttävät jatkuvaa vaan. Niin on, mutta vaikka on 17 kertaa, niin ei rutiinilla silti. Ei. Odotetaan se, mikä on kaikista tärkein, että näistä tulee todelliset, hengelliset, hyvät juhlat. Kyllä. Tässä on rukoiltu koko talvi ja tehty käytännön tehtäviä ja työtä. Ja mitä sä nyt, Pena, osaat sanoa tämän vuoden juhlista? No kuule, mä uskon niin, että niissä on vähän niin kuin erilaista ehkä painotetta vähän muuhun kuin pelkästään tähän tavalliseen rutiiniin. Puhujiahan meillä on useita ja sitten laulupuolta erittäin runsaasti. Mutta sulla on lasten ja lähetyspuolesta jotakin sanottu. Joo, lasten kokoukset on taas sitten torstaina, perjantaina ja lauantaina molempina päivinä 2 lasten kokousta. Ja sitten meillä on näissä olojuhlissa painotettu myöskin lähetystyöhön, lähetyspainotteiset raamattutunnit joka päivä torstaista lauantaihin ja lähetysasiaa tuodaan esiin. Mehän haluamme olla lähetysihmisiä myöskin, että ei vaan sanoma jää meihin vaan, että se menee eteenpäin ja aina maan rajojen ulkopuolelle ja muuta. Niinhän siellä sanotaan, että menkää kaikkeen maailmaan. Kyllä. Että ei koko maailma ole Naantalissa, vaan se on Espanjassa ja eri puolilla maailmaa, jossa me voimme olla mukana tätä työtä yhdessä tekemässä. Ja se on ilonaihe, eikö totta? Kyllä. Mitä laulupuolesta vettit? Kuule, mukanahan on silloin meille kaikille tuttu jo viestiveljet lauantaina. Eija Merilä on meillä torstaina, Viktor Glimenko perjantaina ja sitten sunnuntaina vielä Exodus Quartet. Ja tietysti meidän kuoro, joka on aina ottanut oman osansa siinä juhlassa. Aivan. Ja sitten on myöskin näitä paikallisia meidän omia solistia tässä omasta seurakunnasta ja lähiympäristöstä. Ja sillä tavalla on rukoilla, että siinä voi olla myöskin semmoista hengenpaloa ja hengenvoimaa oikein. Joo. Ja mites joku muu tässä vielä puuttuu? Se oli se Gospel Ridersit. Okei, joo. Värinäpojat, voiko näin lauantaina nätisti sanoa. Lauantaina tulevat, ovat torilla viestiveljien kanssa myös ja sitten lauantain tilaisuudessa täällä teltalla. Kyllä. Entäs puhujat sitten? Voitko sanoa jotain jo tässä vaiheessa? No kuule, siellähän on meidän tuttu Raimo Rahnasto, Alpo Renko ja Kuokkasen. En muista nimeä, mutta... Markku Kuokkanen ilmeisesti, ei ole vielä ihan varma. Ja sitten nämähän on oma osuutensa on sitten Eijalla ja sitten Viktorilla. Ja että kyllä kaikki tämä, ja sitten tietysti Sokerina pohjalla Kieksi ja Niininen. Aivan. Ja sitten perjantaina ja lauantai-iltana 9 aikaa huomioidaan nuorten kokous ja Markus Liukkonen on siinä julistamassa Jumalan sanaa ja veljet ja sisaret siinä kantaa vastuuta ja sehän on kaikille meille tarkoitettu, että ei tässä ikää katsota. Että me ollaan kaikki tervetulleita sinne. Että ikivihreätkin voi tulla. Kyllä. No se on mikä hyvä. Se hienompaa olla kuin kesäisessä illassa Jumalan sana äärellä ja Pyhän Hengen vaikutuksessa ja kuulla todistuksia ja Jumala siinä tekee työtä meidän sielussa ja sydämissä.
Mutta miten tämä ruokapuoli ja kaikki tällainen, missä puitteissa se pyörii, no, ja onko ne kuinka kallista tai muuten? No, niin kuin näkyy meistäkin, niin kyllähän ruokapuoli on hoidettu ja hoidetaan jälleen hyvin edullisesti hyvää ruokaa ja kahvia ja makkaraa ja kaikkea muuta, mitä siinä on. Se hoituu kyllä. Ja asevelihinnoin. Kyllä, ihan. Ei ole tarkoitus mitenkään niin kuin kerätä voittoa, vaan että kaikki saa ihan edullisesti vatsansa täyteen. Ja se on hieno homma. Sillä saattaa olla lapsiakin perheessä monta, ja jos hinnat on huipussaan, niin niistä tulee kalliit juhlat. Mutta kyllä, jos se saadaan sopivalla hinnalla, niin mielellä tulee sitten juhliin ja osallistuu siihen mielellään, kun ei olla sitten niin kuin huippuhinnoissa. Aivan. Ja meillähän tiistaina, se on 21. päivä, kello 9 alkaa teltan pystytys. Joo. Talkoot sitten, että silloin pystytetään teltat ja tervetuloa mukaan vaan teltan pystytykseen. Ja siinäkin huolto pelaa, kahvia, sämpylää, pullaa, ruokaa, hyvää yhdessäoloa ja Jumalan valtakunnan työtä saadaan yhdessä Joo. tehdä. Ja se on salaisuus, niin kuin laulussa sanotaan, kun me yhteistyössä vaan olemme yhteisvoiminaan. Kuorma keventyy ja homma menee eteenpäin. Kyllä, niin. Ja sen takia läheltä ja kaukaa tervetuloa ihan tiistaista lähtien mukaan. Rukkaset käteen ja homma toimii. Joo, tervetuloa.